Jaha, päivä. Meinasin mehtään lähteä, mutta väittähän turpeessa sataa. Lähdetäänpä teroittamaan tuota teräketjutusta sahasta nyt. Jootessaan kuitenkin sitten. Synkkä päivä. Aamusta oli ihan hyvä keli, mutta nyt kun olisi jootana, niin väittähän se rupeaa sataa. No tehdään sitten kun ei saa väittää. Tässäpä se nyt olisi se viila. Eli tämä on se Stihlin two in one, mikä viillain tämä nyt onkaan, niin siitä kiinalaisten tekemä kopio. Kopio tuota. Tämä on 4 millin viilalla, eli se on tälle ketjulle käypäinen. Taitaa tuossa olla sitten tuossa partnerissa sitten, siinä on se, onko siinä 325 kettinki, niin siinä taitaa olla, eikö sille pitäisi sitten olla 4,8. Tällä minä itse asiassa viilasin sen kokkeessa ja aika hyvin se kyllä puri puuhun, vaikka tällä oli viilattukin. Tässä on se 3,8 tässä. Nyt on paikalla se 1,3 kettinki. 1,1 siinä alun perään on. Joo, eli siinähän on tuota on molemmin puoli on pyöräviilat ja sitten lattaviila keskellä. Sitten on ohjurit tuossa, tai nuo tuet ja sitten on kuluma on tuossa ja tuolla. Näinpä kun ajetaan, niin toisinpäin ja sitten käännetään toisinpäin sitten toisinpäin. Siellä on merkit. Merkit on. Ja tähän sopi viilattiin vaihdettua ja haakia tieltä ja sopi vetästyä helvettiin. Ihanhan tuo, eikä liian vastaava, kun se stihli on. Ei vaan lue, että stihli. Eli tämähän laitetaan. Nyt se on väärinpäin heti. Nuolen mukaan tuosta ja tasallahan se pitäisi pitää suurin piirtein. Ja tuolta kulumoo katsoa tuonne terään. Pitäisikö joku merkki laittaa tuohon? Pyöriteltäisiin ympäri. Onhan siellä, no ei tässä ketjussa taida ollakaan niitä merkkiä. Apuviivoja, mutta yleensähän niissä nekki on. Noin. Eli se vetää se samalla viilan työnnöllä tuota purupiikin niin sopivaksi. No onko se nyt sopiva? Ainakin näin se oletettu. Eli ei sen kummosempi. Omaan kätteen kyllä jotain tämä tuntuu helkkari hyvältä ja helpolta. Sitä ihan vapaalla käydä viilastahan pitäisi kyllä harjoitella paljon, että se rupeaisi niinku luontevasti menemään. Mutta itse on niin laiska viilloamaan sitä viilloa ketjua sitten vasta kun on ketju on ihan mäsänä, niin sitten pitäisihän se ottaa tavaksi, että sipaa siis aina ennen sahhuuta tai sahhuun jälkeen. Eli nuo ohjurit ottaa tuonne ja tuon tasalle, niin se pysyy se syvyys siis silloin kouhilla.
Tuolla on kanssa noita viivoja tuolla. Vaan nuo on samassa kulmassa nuo. Pikkusen se näkyy sipaasevan purupiikistä. Tuolla on vähän tyllyssyyttä. Niin tässä on samoin päin olevat lenkit oli tuolla kohdalla. Kyllä tullut terä. Eikä tuo tylsä olekaan, mutta sipasta nyt. Eihän tätä viilloa kaikki tykkää tästä eikä suvaitse tämmöistä ollenkaan, mutta en minä tiedä, onko tämä nyt suuri rikos tämmöisellä tehdä, koska tämmönen on keksitty tämmöisille surkeille viilloille niin kuin itekin. Enkä oo sitä koneetta niin kuin ajatellutkaan. Sillä katse varmaan on kätevä kanssa tehdä, mutta kyllä tämä on aika näppärän tuntuinen omasta mielestä. No. Sillä se lähtee. Ja sitten toisinpäin, niin toisinpäin. Saataisiko tämä jotain nyt pyöräytettyä tässä näpääkästi. Sahaa toisinpäin. On just eessä vähän tuossa kaikkeni. No. Aakihan sinä. Eihän tuo aaki. No voi hyvä. No, miten sinun tiukkaa jää? No ei se nyt lähde aaki. Milles mä tämä aaki? No. Saisko se sahan noin päin tuossa sopii ole. Missäs me oltiin? Missäs meillä oli merkki äsken? Noin. Lähdetään tuosta tuosta. Siitä edellisestä. Eli nuol on tuolla. Ja vähän on oikeinpäin. Noin. Lähdetään tuosta työntelemään. Kuluma siitä katsottaisiin. Näin, katso tästä eteen. Kyllä sieltä lähtee purupiikistäkin pikkusipaasu pois. Tuossa on nuo samoin päin olevat
Tuotahan minä silloin ihmettelin, kun en eläessä ollut nähnyt, että tuommoinen on olemassa. Että vierekkäiset on samoin päin. Taitaa olla tämän ketjun ominaisuuksia tällä jalolla. Tai vetolenkkiin mieräkikkat siihen vaikuttaa. Miten ne mennään? Tasa. Pärkää. Siellähän oli jotain. Missä meillä se merkki? No. Tuollahan tuota. Tuo taittaa jo olla. Kyllä. Sillä se mennään. En tiedä, onko tämä hyvä vai huono. Tuossahan tuo. No aika tasallaan se on. Tämmönen niin tuo viilaohjaaja on olemassa. Jossa on tuommoinen pienempi, mutta missä se oli? No en tiedä. Joo, eli siinäpä oli se viilan testaus. Pari kertaa on nyt viilana tällä ja ihan tuo on terävä tullut ainakin omasta mielestä ketjusta. Tai parempi kuin tylsä. Eli näitä on 4 millisenä ja 4,8 ainakin näkyy olevan jo. Tarviiko sitä muuta? Tämmönen mökkisahuri, ei varmaan. Että ihan näppärä omasta mielestä ainakin. Missäs mulla on? Tämmöisellä minä on tavallaan viilana. Toimiihan se tämäkin ihan hyvin tämäkin. Mutta tämä nyt ei ota sitä purupiikkiä sitten. Tämä purupiikki pitää sitten lattaviilalla erikseen pyöräyttää. No miksipä sitä ei voi tehdä niin. Tosiaan mulla on tämmönen ja sitten lattaviila ja sillä sipassa. Kyllähän se menee niin. Tämä on jotain niin omaan kätteen kyllä ihan kääpänä ja tullaan kumpainen niin viilas yhtä aikaa. Niin sekka tässä on se juju. 2 in 1, wash and go. Tää eihän tuo kallis ollut, niin miksipä ei kokeile tämmöstäkin. No kyllä, itse suosittelen ainakin. Jos on semmonen silloin tällöin sahuri ja vielä silloin tällöisempi viilloja, niin ihan hyvä on tämä kyllä. Toki pitäisi opetella ihan käsvarallakin varmasti viilloamaan, mutta yleensä kun on viilana, niin ei se oikein välttämättä hirmu hyvää ole terää tullut. Livika on minuussa tietysti, mutta
Ei kaikki onnistu kaikilta. No siksihän tämmöisiä kehitellään, tämmöisiä helppojakin juttuja tämmöisille hölmöläisille. Nyt on kyllä terässä. Pääsee sahoon. Tässä ottaa tuosta on se 1.1 niin ketju niin teroitella joutessaan sekki. Jos innostuu silläkin sahoon. Mukava se on silläkin sahata. Vinkkuu vielä mukavammin kuin tämä. Uppoo paremmin, mutta itse huomasin talvella, en tiedä, onko se sitten kelistä johtuen, mutta jääti tuonne herkemmin tuonne. Lumeen ja jään tuonne sillä pienemmällä ketjulla. Työntääkö se tämä sitten paremmin se jäämätös paskan poikkeen sieltä vai missä vika? Pikkuketju junttautui niin jummiin talven aikaan, kun sahasin tulla lumeen seassa, että sitten tällä rupesi ajamaan, niin ei sitä vaivaa ennen ollut. Tai sitten se on ihan tuntuu vaan siltä. Joo. Pitäis huomenna vettä saa, niin ruvetaan pilikkomaan jo puita tuossa. Tänään oli tarkoitus ruppaa jo kirveellä pieksämään niitä pienemmiksi, mutta henkehän vai satteeseen lähtee. Ja toisaalta kun oottais pakkasia, niin paremminhan ne halakies. Eipä siinä. Katsotaanpa mitä tuli, 3 kameraa oli kaikki ihan kuvaamassa, niin tuliko tästä hevon helvettiäkään. No mikrofonikin on rinnuksissa ja suohaa yksi järkevä ääniraitakin tähän. Katsotaan, koitetaan kehittyä tässä jollain tavalla. Ja Ainola Jampalle terveisiä. Mainihit tuossa minut videolla ja kiitoksia siitä. Ja Ainola Jamppa tekee huippuvideoita. Siellä on laadukasta kuvausta kyllä, että kuvakulumia on paljon ja useammalla kameralla niin tulee semmoista viksua kuvaa kyllä. Ei ole niinku itse yleensä tuo yhden kameran kanssa sohrua miten sattuu. Ja eihän siitä aina tule välttämättä mitään. Käykää Ainola Jampan kanava tilloomassa, jos että oot tilannut. Siellä on laatukontenttia. Aika hyvät laavanteet. Aika hää.